requested evac has not yet arrived. This position is becoming untenable. I remained here with the condition my safety would be guaranteed. If I am left to die here, I will distribute proof of collusion and corruption between Umbrella and Raccoon City's civic leaders. You have 1 hour to deliver a response. Lucy Yen. Koskaan kuullutkaan tosta hahmosta. Somebody didn't have time to put his blues on. Joo, no hyvä, koska Leon tulee korjaamaan ne varmaan sitten pois mahdollisesti. Riippuen missä skenaariossa se tulee. Päästäänköhän me tänne? Oh, hei, kato. Yksi kuti sinne tänne ja me saatiin sitä muutenkin lisää. Red Herbi. No tonnehan siis ei pääse. Se on ihan mahdotonta. Tämä paikka näyttää jännältä, kun se ei ole vielä... No, ei sinne ei ole lentänyt mitään tohon rakennuksen kylkeen, mikä pitää meteliä ja palaa. Onks mulla mora? Onhan mulla. Ahaa, Karloksella on tämmönen kunnon Resident Evil 5 swipe sitten. Tai no, Resi 4 myöskin. Toi ei toimi. Okei, täällä on kaikki. Hyvä. Hyvä, ettei missattu noita. Mä nyt... Toivon, hetkinen, jos se Nemesis meni sinne junaan ja Mihail tuhos sen. Joo, mä en usko, että me ehkä törmätään siihen täällä. Plus, mitä ihmeen motiivia sillä olisi tänne tulla, kun... Alo? Kun Jill ei ole täällä. Ja Bradikin, no Bradikin on nyt tosi kuollut. Se ei varmaan kuitenkaan zombeja jahtaa. Alkuperäisessä RE3:ssa Brad kuolee Nemesiksen iskuu poliisiaseman ulkopuolella. Sitä oli kyllä purtu jo ennen sitä. Toi on peitetty, niin sille ei voi tehdä mitään. Marvin ei ole sen perus beississä. Alrighty. Perus zombeja vastaan tää pistooli varmasti hoitaa tehtävänsä. Lähdetään liikkeelle. No mä tiedän tasan tarkkaan mikä se on. Ja aika älytöntä, että me nyt nähtiin mitä näille kahdelle kävi. RE3:ssa liikkereitä? Joo, sit se löi sen tohon. Sätkii vielä. Jeesus. Mut onks tää nyt alas, jos mä osun siihen? Ei, joo. Ai että, tässähän tulee nostalgiseksi suorastaan. Siistiä. Joo, ehkä me pidetäänkin tää rynkky oikein valmiina. Lähtikö se tosiaan pois? Here we go. Mä sanon tätä Glock 18 aikaisemmin, ihan vaan siksi, koska G18. Its burst fire mode has been removed to improve its stability. No okei, okay. Mä olin just siitä puhumassa, että hei, tälle ei varmaan voi ampua sarjaa. Siinä myöskään ei ole jäähdytysrakoja. Siinä myöskään ei ole jäähdytysrakoja siinä päällä. Tänne on ihan tiedä, onko ne välttämättä jäähdytysrakoja vai onko ne enemmänkin ihan vaan, että se paine pääsee piipusta pois ja pitää sen rekyylin hallussa. Mä nyt vaan puhun pitääkseni ääntä! Näpit irti! Hetkinen, mitä? Oi vittujen kevät. Hyvä. Noni. Gonna dodge this shit. Ei. Toimin toisin ensi kerralla. En muuten vilkassu, että onko täällä ylhäällä mitään. Area looks clear. Ei, onhan täällä luutattavaa. Ainakin kartan muka. Ei oo pistolin kuten täällä. Ei oo, tossa. Joo, no niin. Come on, dude. Nyt se pää mukaan tähän peliin. Loppuu tää mähmiminen.
Näyttää siltä niinku, et ois koskaan resiä ennen pelannutkaan. Brrr! Tää on super tärkeetä, että mä pelaan hyvin. Muuten mä menen nukkumaan silleen, semmonen vihanen Homer-ilme päällä. Now here's a weird fucking door. Leave it! We're here for Bard! Okei, hyvä, että... Ai, hyvä, että tulikin käytyystä, että... This is a weird fucking door! Tää ovi on ihan vitun outo, siinä on kuva! Mä en oo koskaan ennen nähnyt ovea, missä on kuva, herranjestas. Meillä on ihan pirusti noita rynkynkuteja, mutta en mä nyt välttämättä haluaisi tuhlata niitä näihin zombeihin, jos täällä tuleekin joku isompi yllätys vielä. Oi, nice, hyvä. Tapin miettiä sitä enää. Hyvä, sitten sä tuut sieltä. No niin, tule sisään vaan. Terve. Hei, mä muistan sut sitten demosta. Very nice. Sitten sinä. Kiitos. Big warm RPD welcome. Mietin vaan justiinsa, että onko Karloksella semmoista erikoisliikettä sen moralle. Ei oo. Jillillä on se, että se ottaa backstepin. Hyvä. Briefinghuone. Kuka ei ole vielä jättänyt ammuksia tähän? Televisiot toimii. Ne ei tainnut toimii tossa. R2, ei varmaan. Ei raporttia tässä. Toi on vielä auki. Ja toi ikkuna on ehjä. Isoja twistejä. Flashbang, nice. Okei. Okay. Joku on vaan jättänyt, joo. Tää on tässä edelleen. Tässä on joku ollut rassaamassa vähän semmoista tee se itse juttuja, se on vaan unohtanut sen rynkyn kudit siihen samalla. Tai ehkä se todella manuaalisesti täytti niitä. No niin, kukahan täällä pieksää? Oh fuck. Oh shit. Ai, no, mitä? Okei, minimidamake. No, nyt vois antaa hän rynkynkin puhua. Come on, Carlos! Okei, toi saattaakin toimia, mistä mun kaveri puhui, että demossa sä pystyt X:n sijasta hakkaamaan myös muita nappeja. Se tuntuu auttavan. Miksikö en ajatellut kokeilla sitä aikaisemmin? Ei oo ihan niinku Carloksen rynkky alkuperäisessä R3. Siinä on vaan kuteja 100%. Sitä ei tarvi ladata edes koskaan. No niin, on hyvä. Älä... Miks? Voitko... Jos millään viittit? Joo, kattokaa, se toimii todella hyvin. Täällä ei oo panoksia tai mitä? Onhan täällä hyvä, noni. No, mä halusin lisää zombeja lahdattavaksi, tässä niitä on. Ja ollaan cautionille, eli jos ne pääsee kerran purasemaan oikein kunnolla, niin se on taas siinä. Okei, okay. Get your head in the game, man. Fuck. Lukossa? Okei. Okay. Mitähän täällä on? Kuulen muita vielä. Hyvä. Oh, hei! Scope. Nice. Muuten tossa, ennen kuin aloitin tän session, niin tosiaan pidin semmosen pienen palautumistuokion. Semmonen pien tauko tavallaan. Wow! Joo, on se aika hullun kuulosta, että resistä tarvii tauon, mutta you know, antaa vähän äänen levätä ja silleen. Muutenkin vähän aikaa vaan pitää semmoista huiliin. Niin kävin tossa kaverin kanssa heittämässä pari matsia Tarkovia tässä välissä. Siinä oli semmonen ekstra veemäinen questi mulla meneillä, missä joka ikisestä kentässä piti selvitä elossa putkeen. Mutta sä et voinut vaan juosta sitä kenttää läpi, sun piti kans tehdäkin siellä jotain.
Mentiin kaksi vittumaisinta kenttää siihen sitten loppuun, tai meidän mielestä vittumaisimpia, ja selvittiin kuin selvittiinkin vielä molemmissa. Siitä jäi hiivati hyvä fiilis. Satoinko muuten kertomaan teille, en mun mielestä tainnut mainita aikaisemmissa sessiossa, että kun mä olin aloittamassa tän R3 läpipelun, mun mikrofonin standin toi telakka hajos. Se onneksi oli fiksattavissa sille, että mä vaan käänsin sen toisin päin, niin se nytten ei kippaa tässä pöydällä, mutta mietin sille, että mikä helvetin ajoitus tää oikein on, että Resident Evil 3 remake julkaistaan ja saman tien mikkijalka hajoaa. Että ei näin. Ja tässä on toinen tämmönen weird fucking door, josta ei päästä sisään. Leonin viesti ei oo vielä tässä. Arrest report, September 20. Charges, unlawful creation and or possession of explosives. Narrative, suspect was seen behaving suspiciously at 1442 Box Street on September 1898. The suspect's person was searched, producing a small explosive and a timed detonator from his inside pocket, leading to arrest on the charges listed above. A search of suspect's home found more than 20 additional homemade explosives at various stages of completion. Suspect was extremely agitated and not of sound mind. Suspect spoke feverishly when questioning began, and at one point questioning had to be halted due to a sudden bout of shrieking from suspect. Once questioning was resumed, suspect made the following statement. I didn't do it for me, I did it for you. Why doesn't anyone understand? The corpses attacked from the shadows. A storm's coming, but this umbrella is no good. Gotta blow it up or you'll be more than just wet. Gotta get more bombs. They're coming soon, gotta hurry. Burn them, burn the corpses, burn them good. During questioning, the suspect began to shake violently before resuming a shrieking fit. Questioning was ended and a sedative administered. Due to suspect's unstable psychiatric condition, suspect's testimony changed from moment to moment. Suspect's delirium made any sort of dialogue impossible. We are currently awaiting the results of a doctor's investigation into suspect's condition. The explosive collected from suspect person and residence appear to be extremely powerful. As a safety precaution, a battery was removed from one detonation device. Upon its admission into evidence, the battery was secured in the safety deposit room. Okay. Katsotaan, se on Marvin Brannanana. Selkis, selvä homma. Okei, okay. Me tarvitaan tohon koodi. Tullaan sitten takaisin, kun löydetään sellainen. Eihän meillä missään meidän näissä fileissä vaan sattumoisin lue mitään? Ei, koska yhdessä näistä R2 remakeissa oli se ratkaisu tuossa itse paperissa, ei niinkään siinä tekstissä. Ah, hello! Jospa tää kohtaus menikis kans sille, että mulla on lupa ihan vaan holtittomasti tuhlata kuteja. Oh yes, safe roomi. Valot? Täällä, joo. Okei, okay, nice. Hyvä. Ai, tässä on tää R2:n save room teemme. Nice touch, Capcom. Mikäs tää on? Internal memo. 9.15.7. Hetki, tuohan on sama koodi. Office. To West Office. Ah. Siis eikö toi oo sama koodi? 9.15.7. Nice. Iten boksissa luonnollisesti ei oo mitään. Understandable. Lyödään nyt save tähän, kun voidaan. Tohon vaan. En edes rotate, ihan vaan niinku balls to the walls, vaan ilman minkäänlaista vastuuntuntoa, seivataan vaan päälle. Ajan itteni nurkkaan vielä. Okei, nyt mä väistän tän äijän. Mä just seivasin, mä nyt aion väistää tän. Get in here, bitch. Noni. Oh. Mitä?! Eipä ollut väistö! Kinda fucked up shooting cops. Yeah. Oletko koskaan pelannut GTA:t? Okei. Okay. Se ei olekaan ihan väistö. Karloksen pitää hakea BSA-ahan töihin sitten, kun se on mahdollista.
9, 15, 7. Okay, what do we got? Ooh, nice. Vähän ounastelinkin. Mutta miten nyt RE2 remakeissa se saadaan sieltä? Vai vieks Carlosen sen, että hei, me ollaan valmiita täällä, me saatiin se tyyppi kiinni, se on pidätetty. Mä vien tän takas tonne kassakaappiin. Ei saa viedä toisen omaa, hei. Ei oo ketään siinä. Ai hitto, tuntuu kivalta juosta täällä, vaikka juoni kierrättää alueita, mutta tää on semmonen hyvä tapa tehdä se. Varmistetaan nyt, että kuitenkin saadaan kaikki tarpeellinen. Tässä esim. Herbiä tai mitä? Nope. For fuck's sake. Why is it blocked? Entäs tämä? Ahaa, tää ei oo vielä fucked up. Ooo, kattokaas vaan, toisen selittää. No kun toi seinä on silleen ihan siis tuusan vitun nuuskana tossa normi... Tai no, normi-remakeissä, siis remake kakkosessa. No, kiva saada selitys sillekin. Porukka teorisoi, että se olisi ollut Nemesis. Okay. Guess we'll be doing this the explodey way. Ja mä tarvin sen batterin tähän eka kuitenkin. Katsotaas, mä voin tutkia tätä. Oh no, there's no battery. Paljon on tommosia... Tai no, niinku... No, no itse asiassa selittää niitä laukasimia olisi tosi monta, koska ne löysi niitä niin paljon sen jätkän kämpiltä, mutta... Nekö vaan pitää... Nekö vaan lojuu ympäriinsä. Flash you. Nice. Note to a friend. Hector, if you're reading this, I'm already dead. If you hear any noises coming from the locker, do not open it, please. While you were out on patrol, I focused on finding a way to get to the other side. I realized that explosive might be our best bet. I managed to rig up a pretty good bomb, but we don't have any batteries or the detonator. I'm pretty sure I sent one to the safety deposit room during an intake last week. We need that battery. If we're going to knock this wall down. So I headed upstairs to find you, since I know you have the safety deposit room key. As soon as I left the shower room, I was attacked. One of them bit me. I washed the wound as best I could, but I feel worse and worse. I hope I don't need to spell you out why you must not open the locker. Please don't worry about me. Just get yourself out of here as fast as you can. Your buddy, Wes. P.S. Don't worry about that 600 I lent you. Think of it as a gift towards your upcoming move. Good luck, buddy. Better not. Joo, se on se zombi, mikä usean pelaajan päälle varmasti kaatuu tosta, kun ne pelaa Remake 2 ekan kerran. Damn. Tommoset callbackit on todella siistejä. Ei ehkä vielä. Koska jospa sä onnistun negatoimaan ton zombin pureman, niin mä varmaan kestän yhden semmosen pienen baitin vielä. Slice and dice this bitch! Aa, hetkinen, Carloksella ei edes ole dotke, se on taklaus! No ilman kos se ei tuntunut toimivan sillä. Se saattaa se ajoituskin olla vähän erilainen. Hitto, alanko mä nyt oikeesti kokeilemaan sitä? Ei! Oh! Just tehtiin. No nyt käytetään toi. Tämmönen... Se pitää varmaan silti tehdä just ja just. Jep! Jalat alas. Pysy siin. Helvetin remake-zombit. Kestävää sakkia. Hyvä. No nyt tietää, miten se toimii. Hyvä, että ne ihan muutti Carloksen gameplaytä, että se ei vaan oo reskin. Mikä perhana se... No tää on varmaan sinne evidence-mesta. Safety deposit room. Oh, okei, okay, nice. No ja tossa on seinä ehjä vielä. Itse asiassa en koskaan edes älynnyt, että se olisi niinku... Että siinä ei ole koskaan ovea ollutkaan siinä kakkosessa. Tämä oli... Hetkinen, koska se cap oli sama, niin olisiko tääkin? Se on! Mikä sieltä löytyi? Mitä mä löysin? Kuteja. Nice. Okei. Okay.
Hei, good shit, good shit. Tuossa oli zombi, mä en sitä huomat. Hyvä, ettei se purru. So far so good. Tosi jännä kävellä tässä sille, että toi ikkuna on ehjä ja että kukaan ei pieksä siihen. Ja että tässä ei ole likkeliä. Lataa se! Get the fuck out of here, bitch! Au! Mä yritin justiinsa dodgea taklaamalla toiseen suuntaan ja mä kuolin. Time to load a save. Oh wow. Aika jännä, että täällä ei ole likkeriä. Tämä on toinen kerta kuin noin on käynyt. Ehkä mun pitää alkaa tekemään se silleen, että toivottavasti tässä ei ole first aid sprayta tässä kulman takana ja sit semmonen hyppää Karlosta päin. No niin. Kokeilu numero 2. Hemmetti, eihän se edes hyökännyt saman tien mun kimppuun tossa. There you are, dick face. Dick face. Toivottavasti tää yksilö ei osaa myöskään avata ovia. Mitä? For fuck's sake! Et sä musta tuntuu, että mä oon nyt ollut ihan turhan säästeleessä etten kutien kanssa. Paras vaan antaa aseitten laulaa. Onkohan jossakin näissä kaapeissa jotakin? Hetki, se batteri on tuolla, 104. Okei, hyvä. Olisiko siellä sattumuisin Red Herbiä missään säilössä? Kiitos. Laitetaan se saman tien tohon. Noin. Siellä on rynkynkuteja. Granaatti. Very good. Katsotaan taas. 106. 109. Ja no vasemmalta puolelta ei voikaan olla mitään, koska kakkosta ei oo. No. Oh. Greeni, hyvä. Ja täällä on jossakin tommonen tossa. Okei. Mikä tämä on? Tossa sen saanut. Mutta hei, muistin sen ulkoa. Hyvä minä. Vedetään tää vaan tästä näin. Päästään tommoseen semifainiin. Ei fine-fainiin. Nyt me voidaan käydä räjäyttämässä seinään reikä. Se likkeri on jossakin muualla, hyvä niin. Oh! No! Mistäs moinen? Okei. Miten en ehi? Eli se pitää tehdä vähän aikaisemmin kuin mitä mä nyt luulen, että se pitää tehdä. Hitto vie. Vaikka et vähän helpompi ajatella Jillillä, koska se on dotke. Karloksen se on counteri. No niin, seinä painuu helvettiin sit. Hetkinen, 3 sekuntia. No takasin ei oo menemistä. Että no hei, itse asiassa hyvä, että et juossut tonne piiloon, koska... Tästä olisi tullut hiivatisti paljon vaikeampaa sillä. Oi, hyvä! Elikkä tääkin voi tuhota ne... Kuolema? Kuolema. This is how you don't play Resident Evil 3 Remake.
Montas teitä oikein tulee sieltä? Hyvä, nyt meillä on se patteri, nyt mä vedän saveen tähän, jos mä taas ryssin. Ja mennään räjäyttää se seinä, mennään sinne Stars Office, paina pink, paina pum, lähettää himaa juomaan kahvi. Silleen se menee. Ihan helppo homma. Kaikki saatu. Oh, by the way, tätä en näyttänyt. If cameras kill those things, I'd be set. Oh, Fatal Frame 5 remake confirmed. Wow. Tarvinko mä jotakin tältä mukaan, mitä mä en tarvi tuota avainta enää poistu. Onko mä säilynyt mitään? Red Herbin. Juu, hyvä. Noin. Nyt palaan vähän ymmärtää tuot Karloksen timingiis. Mä en nyt ihan tiedä, onko se sama kuin Jillillä, koska ei ole kumpikaan oikein selkärangas vielä, mutta kyllä nämä ammukset on tehty ihan käytettäväksi. Meillä on niitä niin pirun paljon. Sinne kun se läjät zombeja tulee, niin mähän voisin ratkaista sen probleeman oikeastaan tällä. Säästää noita panoksia sitten siihen, jos tuleekin joku ihan biggus baddus. Siihen mä voisin sitten säästää noi flashit, koska sillä saa tunnattua jonkun ja sitten voi vaan UNLOAD! Carlos, I've hit a dead end with the terminal here. Gotta head your way. Copy that. Harmi vaan, että tohon tulee toi höyry eteen. Mitähän reittiä se meinaa sitten oikein tulla? Ja varo sitä likkeriä matkalla, hyvä mies. Noniin. Tällä kertaa nyt tää menee kuin vettä vaan. Lojan kiitos, toi ei räjähtänyt mitenkään tänne päin, koska Carlos olisi saanut siitä vähän höyryä. Luulin, että mulla oli mun rynkky käytössä, just kun sanoin, että hoidetaan homma kotiin. Olis mulla on toi full heal. Mitä? Pysy siellä! Helvetti! Hetkeksi aikaa, kun keskittyminen herpaantuu, niin on perkele vittu valloillaan samantien. No niin, Carlos, se Resident Evil kädet raksii eteen liike. Just noin, hyvä. Okei, sillä voi ihan tönästäkin zombia, cool. What the fuck? No nyt tiedän. Oh, ei, toi ei oo dodge, se on taklaus. Noin. Joo, hei, mä oon ihan fine, mulle ei käynyt mitään. Soitto Dr. Bardilt. Dr. Bard. Toi on Jillin työasema. Oh, thank God. Do you know how long I've been trying to reach somebody? Don't worry, we're gonna get you out of there. Just tell me where you are. I'm trapped in a goddamn hospital, surrounded by every kind of abomination. Look, just send in Stars. They're gonna know what to do. Hey. RPD's overrun too. Then ei oo niitä enää. On yksi. Umbrella's gone crazy. They're killing all the researchers. I am the only one who knows how to make the vaccine to stop the zombies. So you can either sit there with your dick in your hand or send somebody who's capable of getting me the hell out of here. En tiedä pätevästä, mutta mä oon vapaaehtoinen. Yeah, you would. You heard what he said. We can't turn him over to the company. That's not our call to make. That's Mihail's call. I'm gonna check the computer, see if I can trace the doc's location. No, Mihail ei kyllä meille mitään käskyjä enää anna. Pahoin pelkään, että se on Nikolai. Joo, anything useful saattais olla full heal. Mä justiinsa kompuroin. Oh, nice. Jotenkin ihmeen kaupalla onnistui vielä selviämään tuon muutaman metrin verran enemmän hengissä. Kiitos, Rebecca. No niin, hyvä. Tää ei oo mikään tarkoitus näyttää, miten hyvä on pelaamaan, mutta hitto vie, tää ei oo mennyt hyvin. Mut hei, hardcore on hardcore. Hetkinen, tää on jo... Jos tää on jo auki... Mut Marvin oli... Joo, ei, Leon ja Claire on voinut täällä vielä käydä, ei se oo vaan mahdollista. Missä vaiheessa mukaan. No sama juttu se oikeastaan oli tossa Resi kolmosessakin.
se ei ihan käy järkeen, että sä oot siellä ennen, jos sä alat miettiä sitä loogisesti, mutta kuka ei loogisesti Resident Evilissä. Tässä ei ole seiviä, tuolla on kreitti, mutta kun kai sä hoidit ne kaikki tyypit tosta pihalt, toivottavasti, ei mulla kyllä mitään mitä säilöä. Oi, Sexy Weskin toimisto. Mitäs täällä on? Reports on the mansion incident. This bizarre incident occurred in a mansion owned by the Umbrella Corporation located in the Arklay Mountains. On July 23, STARS Bravo team was dispatched to the Arklay Mountains to investigate a series of mysterious and grisly murders and went unexpectedly radio silent. On July 24th, Alpha team was dispatched as well and became entangled in the events at the nearby mansion. The incident culminated in the destruction of the mansion. Casualties were numerous, the only survivors were five members of STARS. The cause of the incident was the illegal bioweapon experiments being carried out in a secret Umbrella lab beneath the mansion. The T-virus being used in these experiments escaped the facility and is presumed to be the root cause of all that occurred. However, all evidence was destroyed along with the mansion, so further investigation has proven to be extremely difficult. Kieltämättä. Ja sitten vielä kun Chief Irons on niitten Umbrellan taskussa, niin ei tee asioista yhtään helpompaa. Siinähän se. Se on Barry. Sexy Wesky. Forest Sprayer. Forest Sprayer? Sprayer. Spray. Onko se Sprayer vai Sprayer? Forest Sprayer ehkä. Kenneth sen vieressä, tuossa on Brad. Missä Joseph Frost on? Se on tuossa oikealla alhaalla. Chris on Jillin vieressä. Onko toi Enrico? Aa. Hetken, missä Rebecca? Eihän toi siis tää on koko STARS, mutta joo, no Rebecca oli niitten uusin lisäys, niin sitähän nyt ei vielä näy. Ihan allaan rivi vasen ja aivan vasen laita. Noista mä en ole ihan varma. Ne saattoi olla ne, ketkä näkyy tuossa Resident Evil Zerossa. Brad, Chris, kuka tuo ihan oikeas laidas on? Se Bravo-tiimi ei ole niinkään tuttu. En ole Zeroa tosiaan pelannut vieläkään läpi. Se on ehkä semmoinen pien mark of shame. Derail. Was anyone hurt? Jill? Ah, shit. Wait, what? Jill! Jill, what happened? Jill, come in! T, I gotta go. Do what you gotta. I'll take care of Bard. Okei. Hetkinen, I'll take care of Bard. Eli, eikö me lähdetä käymään sen sairaalassa? Tai ehkä myöhemmin vasta? Carlos Express. All aboard! No niin, takas chillin kenki. Eli mä taisin aivan turhaan säästellä kuteja. Tosin se, että Carlos sai Red Herbin siellä Stars Officeissa, kertoo mulle, että me pelataan sillä vielä myöhemmin. Ja että ylipäätänsä siinä käytävässä, missä oli likkäreitä ja muita, oli kreitti, mikä antaa sitten jotakin. Mä nyt tietenkin missasin ne, mutta... pahoin pelkään, Jill. Okei. No se kreitti oli varmaan vaan taas ammuksia tällaista. Tuskin mitään ihan oikeasti tärkeää. Sinne mä en mene enää takaisin. Jääköt sinne. Eletään meidän virheitten kanssa. Mä elän mun virheitten kanssa. Mä en ole tietysti pitkä aikaa kyllä pitänyt näin aktiivista kuvauspäivää. Mä haluaisin vaan Carlos? Jatkaa, mutta tässä alkaa pikkasen väsyttämään jo. Carlos? Oh, damn it. I guess I'm out of range. Oh, hell yeah. Täällä löytyy vaikka mitä. Okei, kerrataan kaikki meidän... mitä? Mine round. Flies to its target using its own propulsion system. Detonates after a short period of time or if approached. Hoho! Cool. Toi on uusi juttu. Missähän hemmetis me oikein olla? Okei. Okay. Ja kierimme tarvitaan mitä ei. Me varmaan ei tarvita granaatinheitintä nyt vähän aikaa. Haluaisin kuvitella, että...
Se on semmoinen power weapon, mitä me halutaan vähän säästellä. Annetaan se toistaiseksi olla tuolla. Hetkinen, mikä meidän HP-tilanne on? Okei, me ollaan ihan fine, loistava. Toi pois. Ja no hei, siellä on vaikka mitä. Survival knife takaisin, pidetään lockpikki mukana. Ja otetaan nyt toi handgunni vielä. Tonne. Tää on aika fine. 5 vapaata slottia kuitenkin. Saatetaan löytää vielä lisäys jossakin vaiheessa, mut... Noni, selvä. Okei, multa alkaa jutut loppumaan, kurkku alkaa kuivaamaan, niin me lopettelen tältä päivältä tähän, mutta hitto vie, me ollaan päästy tänään hyvin eteenpäin. Paljon on tapahtunut ja mä niin dikkaan tästä. Tuo Carlos kohtaa kans heitti just hyviä twistejä tuolla, mitenkä sen toi dodge ja counter-systeemikin olikin ihan erilainen. Mun olisi pitänyt vaan olla, mä selvästikin säästelin vähän turhaa kuteja siinä, että sitten jos, kun hypät, mä veikkaan, että me hypätään Karloksen housuihin vielä jossakin vaiheessa, niin antaa silloin kuule pyssyjen laulaa. Jos sille annetaan rynkky, niin kyllähän sitä rynkkyä nyt pitää perkele käyttää, eikä odoteta, että sieltä hyppää joku William Birkin katolta tai vastaava. Ei sillä, että se tässä vaiheessa edes voisi sieltä välttämättä vielä hypätä, mutta ei ole oleellista se. Hei, kiitos paljon kaikille, kun olette olleet mukana. Toivottavasti olette viihtynyt. Mä todellakin olen, ja mä jatkan varmaankin taas sitten huomenissa. Kiitos paljon, ja morjens!